Olen tänne sisältökirjastoon luonnut sivun oppitunti 2. Oppilas ei välttämättä näe sitä, ja jos haluan varmistua, että tämä tulee jokaiselle oppilaalle, tai että tästä tulisi ehkä oppilaan kotitehtävä, voin oikea-klikata ja kopioida ja mennä jokaisen oppilaan sisältökirjastoon ja liittää se esimerkiksi tänne kotitehtävät tilan alle. Yksinkertaisempi tapa on mennä tälle sivulle, jonka haluan jokaisen oppilaan jollekin tilalle. Valitsen siis sivun, menen tähän jaa sivu ja valitsen tästä, mihin kohtaan haluan, että tämä lisätään. Tämä sivu on nyt jaettu. Menen tänne oppilas 2 ja näen, että oppitunti 2 on lisätty tänne. Jos haluan opettajana valmistella näitä kotitehtäviä etukäteen, enkä halua, että ne ovat jokaisen oppilaan nähtävissä sisältökirjaston alla, voin mennä tähän muistikirjojen hallintaan ja voin ottaa vain opettaja ryhmän käyttöön näin. Tämän jälkeen tänne tulee osa, joka on ainoastaan opettajan nähtävissä. Ja tänne voin valmistella kotitehtäviä, kokeita, ja vasta kun niitä halutaan käyttöön, voin valita sen sivun ja jaan sen jokaiselle oppilaalle. Jos jokin ei ole vielä päivitetty, voin pakottaa synkronoimalla muistikirja nyt. Ja nyt ilmestyy tämä vain opettajalle näkyviin.